Tämän koko striimin aihe on siis se, että mitä transsukupuolisuus on. Mikä on transsukupuolisuus? Mä oon aina siis itse uskonut, niin siis ennen nykyaikaa, niin mä oon uskonut, että transsukupuolisuus on yhtä kuin aivorakennepoikkeama. Eli transsukupuolisuus on aivorakennepoikkeama. Mutta jos se ei ole aivorakennepoikkeama, niin mikä se silloin on? Mikä on transsukupuolisuus? Ja tämä on se syy, että minkä takia mä oon niin kun, rupesin yhdessä kohtaa sanomaan, että mä en enää tiedä, mitä transsukupuolisuus on. Ja tämä on se, mihin mä sillä viittaan. Koska jos se ei ole aivorakennepoikkeama, eli jos me ei niin kun oikeasti nyt pystytä todentamaan ihmisistä, että onko heillä joku aivorakennepoikkeama vai ei, niin silloin tämä koko asia on hypoteettinen, meillä ei ole mitään oikeaa tietoa mistään. Ja jos niin kuin tämä aivohomma nyt tippuu tästä pois, niin mikä meille jää silloin? Millä perusteella joku on trans ja millä perusteella joku ei ole trans? Ja se on aika hauskaa, että silloin kun mä 2019 vuonna rupesin tekemään videoita, niin mä sain ihan sikana sellaisia kommentteja, missä niin kuin ihan tuntemattomat ihmiset tuli sanoa mulle, että sä et ole trans, sä et ole koskaan ollutkaan trans, sä oot sissukupuolinen. Ja, niin kuin, ja monta kertaa myös tuli semmoinen kommentti, että juuri sen takia transtutkimukset on olemassa, jotta sun kaltaiset sissukupuoliset eivät menisi transhoitoihin. Mutta kun millä perusteella mä oon sis? Mitkä ne on ne niin kun todisteet sinulla, joiden perusteella sä sanot, että mä oon sissukupuolinen? Sulla ei ole niitä. Sulla ei ole mitään todisteita. Mutta mitkä ne on ne todisteet, että mä olisin trans? Koska niitäkään ei ole. Paitsi tietysti se mun koko elämän kestänyt niin kuin kokemus siitä, että mä oon trans. Se on myös se syy, että minkä takia mä niin kuin aina välillä sanon, että mä oon transsukupuolinen. Mä ymmärrän, että mun kielenkäyttö on nyt niin kuin tähän aiheeseen liittyen välillä ihan helvetin sekavaa. Koska nyt se, että mitä mä tarkoitan milläkin asialla, niin se vähän niin kuin vaihtelee kontekstista. Koska nyt se, että miten me määritellään, että mitä transsukupuolisuus on, niin silloin myös se, että mitä minä olen, niin myös se vaihtelee nyt niin kuin sen mukaan, että miten me määritellään, että mitä se transsukupuolisuus on. Eli jos me määritellään, että transsukupuolisuus on yhtä kuin erittäin vankka kokemus siitä, että on väärässä kehossa, niin silloin mä olen trans. Mulla on kehodysforia. Mulla on vielä nykyäänkin kehodysforia. Mutta se, että mulla on nyt tämmöinen psykologinen häiriö nimeltä transsukupuolisuus, eli yhtä kuin kokea kehodysforia, niin se ei tarkoita vielä niin kuin yhtään mitään. Se ei niin kuin tarkoita sitä, että niin kuin mun ehdottomasti nyt pitäisi elää tässä yhteiskunnassa miehenä tai miehen roolissa. Näiden asioiden ei tarvitse niin kuin johtaa siihen toiseen, vaan me voidaan ihan hyvin kutsua transsukupuolisuudeksi nyt sitä semmoista niin kuin, erittäin kroonista kokemusta väärässä sukupuolessa olemisesta tai väärässä kehossa olemisesta. Ja sillä perusteella voidaan sanoa, että mä oon trans. Mutta sen ei niin kuin tarvitse sit niin kuin kuitenkaan sit niin kuin tarkoittaa yhtään mitään. Eli niin kuin mun ei tarvitse sanoa itseäni mieheksi. Mun ei tarvitse niin kuin esiintyä sosiaalisesti miehenä, vaikka mulla nyt tämmöinen kokemus onkin. Ja nyt koska siis mä vaihdoin siis yksinkertaisesti mun suhtautumistapaa tähän asiaan. Eli niin kun mun detransitiossa oli ennen kaikkea kyse nyt niin kun suhtautumistavan vaihtamisesta. Aina ennen niin tuli ainoa selitys, jonka mä sain sille, että miksi mä koen näin, niin ainoa selitys oli se, että no sulla on niin kun väärän, tai niin kun miehen aivot naisen kehossa. Ja sitten mä niin kuin hyväksyin sen selityksen. Se oli ainoa selitys, jonka mä niin kuin sain tälle. Mutta nyt, koska nyt mä niin kuin tiedän asioista enemmän, ja olen myös käsitellyt omia asioitani enemmän, niin nyt mä niin kuin osaan suhtautua tähän asiaan ihan toisella tavalla. Eli niin kuin, nyt mä voin tällä hetkellä ihan hyvin sanoa, että joo, mä oon trans, mutta mitä sitten? Että mä oon sitten kuitenkin niin kuin biologinen nainen. Ja mä pääsen niin kuin oikeasti paljon helpommalla. Mun elämä on paljon helpompaa, kun mä vaan niin kuin yksinkertaisesti hyväksyn sen mun biologisen sukupuolen. Joo. Niin. Mihin sekäs mun nyt piti päästä tällä erittäin pitkällä höpinällä? Eli siihen, että
Sillä niin kuin oikeasti täytyy olla jotkut erittäin vedenpitävät perustelut, että millä perusteella joku on trans ja millä perusteella joku ei ole trans. Eli jos minä en ole trans, niin millä perusteella joku muu on? Eli mitkä ne on ne sun perustelut sille, että joku on trans? Ja nyt se, että minkä takia tämä asia on niin tärkeä, niin on nimenomaan juuri se, että koska transsukupuolisuuteen liittyy nyt erittäin olennaisesti ne niin kun, henkilön kehoa muokkaavat hoidot. Eli sen takia tämä kysymys ei ole yhden tekevä, koska niillä niin kun transhoidoilla on niin dramaattisia seurauksia niin kun ihmisen elämään ja hänen terveyteen ja niin kun ihan kaikkeen. Niin sillä pitää oikeasti olla aivan helvetin niin kuin vedenpitävät perustelut, että miksi jonkun on aivan ehdottoman tärkeää saada niitä hoitoja. Ja sillä pitää olla niin kuin oikeasti niin kuin pätevät tutkimustulokset, että niin kuin, miksi niitä hoitoja ylipäätään niin kuin tarjotaan. Et mä en kiellä sitä, etteikö olisi olemassa sellaisia ihmisiä, joiden kohdalla ne hoidot on perusteltuja syystä tai kolmannesta, koska ihmiset on erilaisia, ihmisten elämäntilanteet on erilaisia. Ja ihmiset voi joskus olla semmoisia, että mä en vaan niinku ihan oikeasti ymmärrä, että miksi ne haluaa tehdä jotain, mutta silti ne kuitenkin saa siitä jotakin lisäarvoa elämäänsä. Et mä annan nyt esimerkiksi tatuointi- ja lävistysharrastajat. Siis tatuointien ja lävistysten ottaminenhan on eräänlaista kehonmuokkausta. Ja on olemassa semmoisia lävistyksiä, jotka on aika radikaaleja. Niin mä en niinku yhtään ymmärrä, että miksi kukaan haluaisi ottaa niitä. Mutta kyllä ne jotkut ihmiset vaan oikeasti harrastaa niitä. Eli ne niin kuin ihan oikeasti saa siitä jotain niin kuin oikeaa lisäarvoa heidän elämäänsä. Mä en ymmärrä, että miksi, mutta se ei ole niin kuin mun tehtävä nyt sanoa ihmisille, että he ei saa tai heidän ei ole luvallista tehdä jotakin. Joten mun mielestä se pätee nyt niin kuin myös näihin transhoitoihin. Eli niin kuin nämä on niin kuin yksilöllisiä, siis yksilöstä ja hänen elämäntilanteesta riippuvia asioita, joten mä en kiellä sitä, etteikö olisi olemassa sellaisia ihmisiä, keiden kohdalla nämä nyt syystä tai kolmannesta on jollakin tasolla perusteltuja. Mutta kun sille pitää olla niin kuin ne perusteet, että kenelle ne on perusteltuja. Ja nyt sen perusteella, mitä me nyt tiedetään tästä, että miten monien niin kuin mielenterveysongelmien ja häiriöiden kanssa se transkokemus voi korreloida, niin on olemassa sellaisia ihmisiä, keiden ei oikeasti ikinä pitäisi mennä transhoitoihin, vaikka he itse saattaisivat joskus ehdottomasti kokea, että heidän tarvii mennä niihin. Joten tälle pitää nyt olla oikeasti niin kuin tieteelliseen tutkimustietoon niin kuin perustuvat perustelut tälle asialle. Sillä on merkitystä, että mikä on transsukupuolisuuden määritelmä ja millä perusteella joku on trans tai joku ei ole trans. Ja juuri näiden, niin kuin, näiden rankkojen hoitojen takia. Tämä on tärkeää, tämä on oikeasti tärkeää. Joten nyt mua kiinnostaa se, että millä perusteella mä en ole trans, mutta joku muu on. Please kertokaa mulle niin kuin oikeasti, vaikka siellä tämän tallenteen kommenteissa, koska mä joudun nyt taas kohta katkaisemaan tämän striimin. Aika tulee täyteen, niin keskustelua voi jatkaa sitten siellä tallenteen kommenteissa. Niin mua niin kuin kiinnostaa teidän perustelut niin nyt niin kuin ihan oikeasti tälle asialle. Että tämä ei voi perustua arvailuun tai hypoteeseille tai olettamuksille. Ei vaan voi.